Se van a Sunta Auto. Missä se on se asunto auto vai matkustaa? Se on kaikki auto. Ympäri Suomea. Ympäri Suomea. Ekana mä aion ostaa se ja sitten niin. Ollaan vaan täällä Vaasassa. Mulla on niin kun joku Norjaan tai Japaniin. Ja aika niin kun lähelle jotain justi luontoa enemmän. No varmaan aika paljon koneteollisuutta. Ehkä enemmän, ja mun mielestä ehkä enemmän jos sellaisia, jotka rakentaa enemmän tai teknologisia juttuja. Tai esimerkiksi lentäviä autoja, jos olisi mahdollista rakentaa mahdollisuudessa. No mulla on tosi monta. Lumilautailu, surffaus, paloauto, ambulanssi, poliisi. Se on sellainen iso, kiva koulu, oho. Jonne tulee todella paljon yleensä. Tai sitten siellä olisi jotkut modernit pulpetit. Se leijuu ilmassa vähän joku hover-pulpetti.